Seuraava tuota tulee sisään sieltä. Hyvää päivää. Varsinkin. Jaha. Eli Lertsuska, Lertsuska. Täällä kuulemma on neuvottaa kävelemään. No kyllä, tämä on mannekiini kurssi. Senpä vuoksi juuri te olette tuota... Jaha, maalivahtiasento. No mikä vasti? Maali. Jaa. Suostuiskos tuo? Tuo on oikein juuri maalivahtin asento. Mennäänkö asiaan? Mennään. No niin. Mitäs te etupäässä tulette täältä kurssilta hakemaan tuota? Pitäis saada askel näyttävämmäksi. Askel näyttävämmäksi? Ja se sanoo järkikin. Eli niin, aivan. Ei tässä ole syytä minkäänmoiseen. Niin, ei varmaan syytä minkäänmoiseen. Joo. Otamme kävelen tuonne. Jos te kävelette nyt 2 metriä tuonne ja 2 metriä takaisin, niin mä katson sen teidän balanssin. En mä teille suostu. Jaa. Minkä vuoksi? No, mitä se sulle kuuluu? Meneekö tää nyt pelkän teorian puolelle? No, siltä tuo vähän kuulostaa. Näytä mulle malli, näytä mulle eteen. Tahtooko hänen tämän näytän eteen? No, mä haluan, että sä nautan. Nautan, ettei tässä tukkaan aina kyllä. No se on hyvä. Joo, tilitali tikkata. No niin, mä näytän tuonne. Mä teen sellaisen ihan snapin rundin tässä. No tee! Joo, tällä tavalla mä kävelen. Aika on rahaa! Länti on rennosti. Tuohan naurettavan näköistä tepotusta. Kuinka niin? Kävely tapahtuu, se on kävelyä. Eikä mitään yritystä. Siinä on eteenpäin menemisen meininki. Täällä sulle sitä. Tuohon tyyliin. Mikä haistis? Jaha. Ei mikään. No sillä tavalla. Sitähän minäkin. Jaa, tällä tavalla. Niin. No ihan etes kestä. Kaikkien sitä. Tuolla tavalla noin. No niin, se on siinä. Joo, en mä alennut tähän teidän touhuun. Näkemiin. Nonsaleeraan. Mistä on rahat takaisin? Rahat takaisin. Ei niitä sillä tavalla. Kyllä niitä saa sillä tavalla. Totta kai siinä kassalla. Näkemiin. On. Rahoja näkemiin Että se kehtää. Itse asiassa aika tuommoinen pantsutyyli. Niin kuin tallata. Ei mitenkään semmoinen niin kuin siihen vaan laittaa lumikengän jalkaan. Niin ei varmasti joku ihminen. Seuraava työtä sisään.